Terroristien ydinpommi uhkaa Los Angelesia. There's a nuclear device under terrorist control. Jack. Mr. President. Jack Bauer yrittää estää katastrofin. Kuka lopulta on tapahtumien takana? This bomb is going to go off today. Uusi vuorokausi alkaa. 24 piinaavaa tuntia Maikkarilla ja Sub-TV:llä. Kestätkö katsoa? Älä missaa starttia. Siberia Strike. Nyt mobiilipeli. Zedistä. Oikein hyvää iltaa ja hyvää joulua sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa jälleen kyttäjien pariin. Jeesus on meidän kaveri. Tällä viikolla aivan alkuun tapaamme Suomen isänmaallisimman kyttäjän. Pidetäänkin sulkeiset, saatana. Perehdymme parveketupakoinnin saloihin. Jos vielä kerrankin poltat luvattomasti tupakin parvekkeella, niin sattuu kimmoke-onnettomuus. Lopuksi vakavaa asiaa siitä, soveltuvatko lemmikkeilemät kerrostaloasuntoihin. Jumaleissa mitä vakuusametti vakuutti. Minä olen Keimo Hansio ja ohjelman nimi on Joulukyttäjät. Vaikka seuraavaan itsenäisyyspäivään onkin lähes vuosi aikaa, on meidän hyvä pitää mielessämme kotimaa, isänmaa, Suomi. Hyvät katsojat, ottakaa mallia seuraavasta vieraastamme Eino Virtahanskasta. Hänelle jokainen päivä on itsenäisyyspäivä. 4 palopiipertäjien käyttöohjeessa mainitaan, että tämmönen 9 voltin paristo, niin tää kestää 2 vuotta. Mut kun on paloturvallisuudesta kyse, niin mie ajoin yhtiöjärjestykseen sellaisen pykälä, jotta nämä vaihdetaankin 2 viikon välein. Samallahan ne lähtee kätevästi sitten tonne ongelmaiden laitokselle. Vie, kun en näe viherämmiä hiphopparien kotkotuksia sekkaanut. Nää lahjoitetaan lyhentämättöminä vapaaehtoiseen maanpuolustustyöhön. Ja tää pariston hinta, tämähän lisätään sit suoraan asukkaiden vuokraa. Jaa, siinähän se onkin talo emäntä itse. Tuu esitäytymään Juvosen Lessu. Leena, hei vaan. Keimo Hansio, Etelä-Suomen kerrostalokyttäjistä. Ja taloyhtiön Ruusu. No mikä, tän näköisenä suoraan suihkussa. No jonkinlainen horsma nyt kuitenkin. En halus kyllä olla mitenkään epäkohtelias, mutta mitä te teette meidän asunnossa? Tässä on meidän Reima. Tervetuloa ihtesi nainen, täällä on lapsia paikalla. Reima, laulappa Sedille se jumppakärpäslaulu. Jeesus on meidän kaveri. Jeesus tulee meille iltaisin. Jeesus on meidän enkeliheppu. Jeesus on lasten paras ystävä. Hei! Oi jumalauta. Se on kans tässä hommassa hyvä juttu. Että jos asukas ei satu olemaan koton, niin samalla voi tehdä yleensä tarkastuksen asunnon kunnosta. Viittaa huumeiden käyttöön. Jumalauta! Nuorisoruoka! Niin olen käynyt lähikaupassa kieltämässä kokonaan tämmöstä myyntiä. Ai jumalauta! Hammastahna tuuvi. Jääkaapissa.
Voinkohan me auttaa jotenkin? Ja tupakkapoistelu. Palohälytys. Virtahanska. Eino Virtahanska. Loponen. Eikös tuoikäisten nuorten miesten pitäisi olla töissä tähän aikaan? Siitä me vaan, kun joku tiputtelee koko ajan tosta postiluukusta semmosia lappuja, missä sanotaan, että tuo tupakointi on kielletty tuolla parvekkeella. Väärästä palohälytyksestä on semmoiset sanktiot, että enpä kehottaisi edes kokeilemaan. Eiks nuo reagoi enemmänkin tohon lämpöön kuin tohon savuun? Reagoi ja reagoi. Minä olen kuule tämän taloyhtiön turvallisuusmies. Ja viimeinen sana näissä asioissa on minun. Puolen tunnin päästä on muuten koko taloyhtiön yhteiset pelastusharjoitukset. Kai sinä muistat ne? Minä olen kohta 3 vuotta aina saunavuoden maksupäivinä pitänyt näitä pelastusharjoituksia. Välillähän nämä piti jättää väliin, kun varsinkin ulkomaalaiset ja nuoriso jättivät tulematta. Jaha, täällähän meillä onkin reippaita pelastustyöntekijöitä. Mieko luulee, että tää on kaikille pakollinen? Alkas Loponen, hiljaa! Nyt pidetäänkin sulkeiset, saatana! Enhän me ole edes tän talon vakituisia asukkaita. Me saa asua tossa kaverin luona vähän aikaa, kun me sai häädön Helsingistä. Siis koko Helsingistä? Juu, ne sai junautua se homma jotenkin niin, että nyt siellä on suurimman osa taloista yhtiösäännössä semmonen pykälä, että ne ei saa vuokrata asuntoa minun nimisille ihmisille. Tästä nyt kyllä kannattaisi ottaa muidenkin taloyhtiöiden mallia ympäri Suomea. Jokos se järjestyssäännön 6. pykälä alkaa muistua mieleen? Ja tupakit pois, täällä on räjähdysvaara. Hangatkaakin niin, jota kiiltää. Tää menee kyllä ihan harakoille koko pihamaa, kun ei saatu rakentaa sitä kaupunkisotakenttää. Tuohon noin. Kaupungin hyysärit kielsivät. Mut onneksi me saatiin tähän rappukäytäviin yhdistävää käytävää tää practical ampumarata. Tää meidän peruskilla ylpeys ylitti uutiskynnyksenkin, kun tässä sattui se Kimmoke-onnettomuus. Minä olin tässä justiinsa vetämässä tämmöistä perusharjoitusta. Kun Luoti ottikin Kimmokkeen tuosta pesutuvan ovesta ja lensi ulos tästä ikkunasta, otti uuden Kimmokkeen tästä pyykkitelineestä ja osui palttirallaan justiinsa tässä kohtaa suoraan talon ainoata ulkomaalaista päähän. Siinä kävi niinku onni onnettomuudessa. Kohan tän jynsäämisen vois kohta lopettaa. Jaa, jokos niistä voi peilata naamaansa. Miehän olen organisoimassa tänne kaikenlaista muutakin koulutustoimintaa. Just kohta sillä meillä on alkamassa seniorien itsepuolustuskurssi. Hetkinen vai, ulkomaalainen. Ulkomaalainen, hei! Haluat siellä tienata 100 euroa? Kyllä haluan. Ja kohta saat, jos tuut tuolle meidän itsepuolustuskurssille. Tää ei kestä kuin puoli tuntia. Ymmärrät sie? Ymmärrän. No hyvä, tuu mukaan. Tervetuloa vaan taas kaikki tänne Kari-Esku ja 3 itsepuolustuskurssille. Tänään me opetellaankin, miten puolustaudutaan käslaukkuvarkaita vastaan. Ja kaikkein paras konstia siihen on tämä käslaukku itse, jos vaan muistaa kotoa lähtiessä pistää tänne jonkun kiven murika, taikka vaikka tämmöisen rakennuspiilen. Näin. Tällä tavalla. Näin. Kokeilkaa. Ja sillä on hyvä puolustautua vaikka semmoista skeitaajaa vastaan. Tällä kun paistasee päin näköä ennen kuin se ehkee edes aatella varastamista. Kokeilkaa tuo. Hyvä. Ja nyt kokeillaankin tätä ihan käytännön tilanteessa. Kukas haluaisi olla ensimmäinen? Marketta? Helvi? No niin, Helvi. Otahan siinä. Niin, ulkomaalainen, tulepas tänne. Näetkö tuon naisen tuossa? Yritäpäs ottaa sen käsilaukku. Hyvä. Kuka on seuraava? Sylvi. No, hyvä. Sitä vaan. Hyvä. Sillä lailla. Haloo, poliisilaitos. Eino Virtahanska tässä päivää. Joo. Ei mitään erikoista. Pyytäisin vaan teitä hakemaan taas yhden murtovarkaan. Niin, täältä polkupyörävarastosta. Joo, yksi ulkomaalainen. Ja näin isänmaallista oli meno vanhassa Rakuuna kaupungissa Lappeenrannassa. Nyt mainoskatkolle ja katkon jälkeen jykevää asiaa parveketupakoinnista. Se oli Ylän mummo.
Ylämummo. Ylämummo se on nähnytkään. Sä et edes tiedä, mikä Ylämummo on. Tiedä! Hanki MTV3 laajakaista ja katso matsit ja maalit Maikkarin netistä silloin kun haluat. Hockey Night Action-videot ovat kaikkien laajakaistakäyttäjien ulottuvilla, mutta maksutta niitä katselet koko kauden vain MTV3 laajakaistalla. Eihän se ei oo pyyri. No sä et edes tiedä, mitä pyyri tarkoittaa. Nyt MTV3 laajakaistan avausmaksu alkaen vain 10 €. Tilausohjeet Maikkarin netistä ja tekstikanavan sivulta 430. Skumppaa, kämppää, studioita, helikoptereita, suuria lavoja. Finalistien tunnelmat vain ja ainoastaan Idols Extrassa. Monilla vuokralaisilla on kummallinen käsitys siitä, mitä kaikkea taloyhtiössä saa ja mitä ei saa tehdä. Asia, mitä vuokralainen ei saa tehdä, on tupakointi taloyhtiön tiloissa, johon kuuluu myös parvekkeet ja asunnot. Mennään seuraamaan rouva Hertta Kinkkumoa. Hän on erikoistunut parveketupakoinnin ennaltaehkäisyyn. No niin, röpötellään oikein kunnolla. Sitten vielä yksi oleellinen temppu. Kuule, terve. Haistako sä täällä käytävässä tätä haju? En haista, minä mun nenänkin niin tukossa, että minä haista. Reima, etkä se on minun leikkimään täällä hammasharralla ja minun suu maistuu, sanonko miltä? Ei kun, kyllä tää ihan kuin haisis tupakka. Haisis tupakka? En minä haista mitään. Sä vaan tuota ulko-ovea vähän, niin kyllä se tulet tuon hetkessä. Minä epäilen, että se on tuo teidän naapuri. On mikä? Katohan me minkälainen se oveedustakki on. Mikä on hakemassa rikkalapio? Eikä ku. Nimittäin tää tyyppi on häiriköinyt taloyhtiö jo monta viikkoa. Ai jaa. Tää teidän häirikkönaapuri. Aha. Se käy joskus 2-3 kertaa päivässä tuossa sen parvekkeella kessuttamassa. Vai niin, että jotainhan tollaselle ketjupolttajalle olisi tehtävä. niin? Sehän häiritsee koko taloa. No ei minulta kyllä. Ja hän ottaa vielä sängyssäkin. Kyllä se kohta tulee, niin näette itse. Me oon käynyt puottamassa sen postiluukusta jo vaikka kuinka monta nimetöntä lappua. Mutta ei vaan usko. Ärsyttävä äijä. Nyt se tulee. Morjens. Mikä morjens se enää on? Nyt on jo iltapäivä. Kuule, tiedätkö missä täällä oikein saa tupakoida, kun se on kuulemma kiellettyä tuolla sisällä ja ilmeisesti täällä parvekkeellakin? Mie en tiedä tommosista hommista mitään. No ei kun ajattelin vaan, kun näyt välillä itekin käyvän tuossa oven välissä vähän röpöttämässä, niin ajattelin, jos tietäisit tarkemmin. Meikäläisellekään on joku ihme sekopoltsi tiputtelemassa melkein joka yö tällaisia lappuja postiluukusta. Ja... Ai niinkö? Joo. Kannattaisikohan niitä sitten totella? Joo, sitten näissä haukutaan minua homoksi, kommunistiksi ja riihipiruuksi. No kuuntelehan itekin. Jos vielä kerrankin poltat luvattomasti tupakin parvekkeella, niin sattuu kimmoke-onnettomuus. Ai jaa. Mikä helvetin kimmoke-onnettomuus? Tiedättekö, se teidän naapuri käy aina vaan ärsyttävämmäksi. Mikä naapuri? Se ketjupolttaja homo. Mikä ketjupolttaja homo? Se äijä siinä seinän takana, se käy parvekkeella tupakalla. Meidän parvekkeella. Ei kun sen omalla. Ai jaa, en minä oo huomannut. Siinä näette, miten ovella se on. Ai jaa.
Jos joku avaa oven tai tuuletusikkuna, se tumppaa nopeasti tupakan ja luutkii sisälle. No eikö se enemmänkin kohtelias? Kyllä se, jos julkisella paikalla jotain tekee, niin kyllä se pitää pystyä tehdä kans julkisesti. Ja eihän se ole kiva, jos meidän Reimakin altistuu passiiviselle tupakalle. Ei tää ole mikään terveyskysymys, vaan arvovaltakysymys. Mitäs sille sitten pitäisi tehdä? Jos ajettais porukalla yhtiökokouksessa läpi semmonen pykälä, että se kieltäisi tupakoinnin siinä asunnossa. Siinä yhdessä ainoassa asunnossa. Niin. Mitäs järkeä semmosessa nyt olisi? Ota. Kun eivät nämä tunnu lainkaan ymmärtävän, miten vakavasta asiasta tässä on kysymys, niin pitää ottaa vähän järeemmät aseet käyttöön. Jos minä saisin tuon tuhkakupin tupsautettua tuosta auton ikkunasta läpi, niin sitten ainakin ymmärtäisivät, miten vaarallisessa paikassa sitä säilytetään. Ootaha. Kyllä minä yletä. Mikä se oli? Kuka se heitti? Se oli se sama tupakkahäirikkö. Näit siellä mitä tapahtui? No se oli se teidän naapuri. Tuolta se tulee. Jeesus on meidän kaveri, Jeesus tulee meille iltaisin. Jeesus on meidän enkeli, Jeesus on lasten paras ystävä. Kotieläimet, nuo karvaiset kaverimme. Rakastettavia kaikki tyynni, mutta eivät sovellu kerrostaloyhteisöön. Kuten näemme seuraavassa, kun tapaamme Ulf-säätömaan. Meilläkin on esitetty, että kotieläinten pito pitäisi kieltää. Kokonaan. Elikoitten ystävänä minä olen aina ollut sitä vastaan. Kätevämpiä nämä eläimet on kuin esimerkiksi lapset. Ja eihän lapsia voi samalla tavalla viedä edes lopetettavaksi. Äijä! Se hurtta pois sitä jalkakäytävältä! Just siellä! Jumaleissa, mitä vakosametti vakootti. Ensi kerralla saa puudeli haulikosta. Kilipikonnat, hämähäkit, geopardit, lepakot, sammatukset, marakassit. Ja mitä näitä on muita muotiotököitä? Ne on ehdottomasti kiellettyjen listalla, kun ne ei sovi tänne fennoskandinaaviseen ilmastoon. Ja niistä tulee kaikenlaisia tauteja. Haluaako Horsti pussata? Naamatihammeri. Kielipusu. Mitäs tähän lemmikkieläin kyttäämiseen sitten oikein käytännössä kuuluu? Eihän se olisi siitä kiinni mitä pidetään, vaan miten pidetään. Useimmissa tapauksissa minun tehtävä on lähinnä huolehtia, että nämä elikot saadaan turvaan niiden omistajille. Epäilyttävä hiljaista. Kokeillaan. No niin. Kolmatta päivää siellä huutaa ja ulisee koira yksinään. Ihan ilmiselvä heitteille jätty. Rääkkäyksen ääntä on kuulunut aikaisemminkin. Kuinka nopeasti voitte tulla? Minä olen vastassa. Kun kyseessä on eläinrääkkäyksen estäminen, niin pienet valkoiset valheet on ihan paikalla. Ja sitä paitsi eihän nää osaa sitä koiraansa pitää. Vast meni hissistäkin 5. kerroksen nappi hajalle. Eikä tässä talossa ole kuin yksi koira, joka ylettää niin korkealle. Kamalaa rääkkäystä se on joutunut kärsimään. Ei sitä enää taida kunnollista koiraa tulla. Nopeasti vaan nukutettavaksi. Kattukaa nyt miten hän nuhkii nälissä. Siellä sinua odottaa suorastaan kissanpäivät. No hei Martti. Hyvää jatkaa.
Jumala, oliks toi meidän Martti? Eläinsuojeluviranomaiset. Eläinsuojeluviranomaiset? Olitte jättänyt sen moneksi päiväksi heitteille. Mitä sie puhut? Siitä oli tehty ilmoitus, kun se huutaa yksinä, kun isännät ei ole ikinä kotona. No meidän Martti! Mitä meidän Martista? Eläinsuojeluviranomaiset vei sen pois. Mitä varten? Heitteille jättö ja rääkkäys. Jumalauta, kuka sitä on rääkännyt? Mihin se vietiin? Kuule, minä soitan sinne. Lopetettavaksi. Herra Jumala! Se on vasta kun 1,5-vuotias ja ihan terve. Kuka sitä on rääkännyt? No me ollaan mukaan jätetty se heitteille. Mitä heitteille, kun käytiin viemässä meidän Reimaa lääkäriin? No niin. Tajuutsi. Meidän poika on neliraaja halvaantunut ja hänessä saattaa tulla vammainen koko loppuiäkseen. Sanoit se vammainen? Minun tietojen mukaan tätä rääkkäystä on jatkunut jo monta päivää. Mitä helvetin rääkkäystä? Siellä se on kuulemma ulvonut yksinä vissi viikon. Meidän Reima. Kun Martti. Mut me ollaan kuule oltu koko ajan kotona, eikä se oo mitään ulvoa. Sanoit sieltä, teillä on vammainen lapsi. Paitsi, että eilen käytiin marjatädille. No niin. Mut Martti oli mukana. No niin olikin. Kyllähän se koiran säilyttäminen kuumassa autossakin on jonkunlaista rääkkäystä. Järjestyssäännössä on hyvin tarkat määräykset vammaisten ja etenkin vammaisten lasten osalta. Se ei oo ollut missään kuumassa autossa. En tiedä. Naapurit oli joka tapauksessa kuullut sydäntä raastavaa ulinaa jo päivätolkulla. Naapurit? Se tupakka-äijä. Se, joka heitti meidän Reimaa tuhkakupilla päähän. Maleissön. Tänne ei sitten mitään vammaisramppia rakenneta, se on vissi ja varma. Ekaksi se melkein tappaa meidän pojan ja sen jälkeen tekee valituksen meidän koirasta. Minulla olisi ehdotus tähän hommaan. Taloyhtiön epävirallinen kokous julistetaan päätösvaltaiseksi. Sitähän mie vaan ajattelin, että uskoks kukaan enää toista kimmoke-onnettomuutta. Varsinkin kun siellä pesutuvan ikkunassa on nyt ne suojat. No jotainhan tässä on kuitenkin kehitettävä ja se edellinenkin meni niin hyvin. Niin, mutta se olikin ulkomaalainen. Niitä ei tutkita niin tarkkaan. Me ollaan ihan tämän homman takana ja voidaan kyllä todistaa. On tämä sen verran vakava asumisrikkomus, että kurinpito toimii. Tässä on ryhdyttävä. Mitä jos soitetaan 10 uutiset paikalle? Jos se on siellä sanottu, että se oli onnettomuus, niin eihän siihen kukaan voi enää mitään sanoa. Se sanoo. Väännä. Morotankin. Oliko se teidän poika? Me ei kyllä oikein ymmärrä, miten se silleen pääsi putoamaan. Mut nyt me laitetaan sinne semmosen 0,5 litran muovipullo, että sen ei pitäisi sattua, vaikka tippuskin jonkun päähän. Hieno homma. Me oon ite ajatellut vähän vähentää tätä tupakin polttoakin, niin ostin tämmösiä nikotiinipurukumeja. Ai niin. No itse asiassa ihan hyvä makuusi. Haluatteko maistaa? Tästä on puuhasta. Ja näin jouluista oli meno Lappeenrannassa ja nyt kohti Tapanin päivää Valtteri Vasikan tahtiin. Minä olen Keimo Hansio ja ohjelman nimi on Kyntäjät. Parkkipaikalla voi leikkiä kivaa leikkiä. Otetaan vihko ja kerätään niiden autojen rekisterinumeroita, jotka on pysäköity huonosti. Oho, tässä onkin ihan tuntematon auto. Onkohan joku naapuri juuri ostanut sen? Mitähän Valtteri Vasikan mielestä pitäisi nyt tehdä? Yritäpä arvata. Aivan oikein. Tietysti uuteen autoon kuuluu panna merkki. Hienoa. Sinusta tulee vielä hyvä kyttäjä.
varmaan niitä pahimpia häiriköitsijöitä, kun lapset leikkii pihalla ja meillä on koira, joka haukkuu silloin, kun lapset tulee tähän parvekkeen alle sanomaan hau hau, niin koira vastaa niille myös, että hau hau. Ja sitten naapurit on sille, että jäähäs, kello on aika ylös ja lappu postiluukkuun. Ja tosiaan toi oli hyvä, että meillä kävi tuolla lastensuojelu. Ihmiset kävi sanomassa, että nuo mukset on heitteellä, jos ne on tuossa 15 metriä matkaa tuohon parvekkeelle, että ne on meidän valvona alla koko aika. Mutta ne on ollut heitteellä naapureiden mielestä. Tosin sitten semmoiseen kukaan ei puutu, että jos on joku korjaa autotalli siltä 10:30, että sieltä kuuluu paukutusta, kun se yrittää irrottaa jotain osaa. Autotallit on tässä asuntojen alla, makuuhuoneiden alla just sopivasti. Niin ja semmonen juttu, että tuolla itse asiassa kadun päässä, toisella puolella tietä, ja siinä on otettu pakolaisperheitä Afganistanista, niin ne lapset tulee 10:30, 10:30 joka ilta 5-8 hengen laumoissa tähän pihalle, makuuhuoneiden ikkunan alle, huutamaan ja möykkäämään, mekastamaan. Mutta sille asialle kukaan ei voi tehdä mitään. Et siitä on niinku, olen kysynyt sosiaalitoimistosta, että mitäs kun meidän omat lapset pelkää, jos ne päiväaikaakin tähän tulee, omat lapset pelkää, että kun ne heittää hiekkaa päälle ja kiusaa ja rikkoo lelut, niin ei, niiden pitää antaa olla. Tuntuu, että niin muutamia ihmisiä asuu vaan ihan vaan sen takia, että ne on kyttäjiä. Semmoinen viesti, että kyttää vähän omia tekemisiä. Et tässäkin talossa muutamat kyttäjät vois katsoa vähän omia juttuja, että me ei viitti alkaa puuttua niihin, koska emme voi niihin vaikuttaa kumminkaan. Tällä tavalla kyttäytin tänään. Nyt kun on joulurauha ja kaikki julistettu, niin olisi varmaan kaikkien meidän syytä jättää ne naapuritkin sitten aivan omaan rauhansa. Eiköhän kaikki osaa hommansa hoitaa hyvin ja huolehtii omasta tontistaan. Ja niin kuin tämä joku äskeinen kaveri, mikä tuossa ruudussa värähti sanoi, niin pitäisi tarkkaan kyttäällä sitä omaa tekemistä ja miettiä, löytyisikö siitä jotain parannettavan varaa. Mutta kyttäämiset sikseen. Te olette varmasti tuossa eilisestä lähtien huomannut, kun meillä on tuolla kalojen kaverina tuollainen oikein iloinen joulupukki upotettuna tonne akvaarioon. Se vilkuttelee teillekin sieltä oikein iloisesti. Kalat ovat vähän ihmetellä, että mikäs kaveri tämä on, mutta ei siinä mitään, sehän kuuluu ihan joulun tuo herra. Sillä lailla vesipostia saa aina lähettää, muistutan tässä jälleen vaihteeksi. Ruudussa näette osoitteen oikeassa alareunassa vanha tuttu osoite vesiposti@subtv.fi. Laittakaa vesiposti suihkuamaan. Voitte kysyä ohjelmatietoja ohjelmista yleensä. Tai sitten ihan muuten vaan kirjoitella tänne jotain höpöjuttuja. Me luetaan täällä Akvarion porukan kesken niitä oikein mielenkiinnolla. Ja vastaillaan teille sitten. Ja jos te vaikka lähetätte vitsejä, niin jos ette muuta keksi, niin me luetaan niitä sitten vaikka sitten. Eikä sillä lailla. Hetken päästä päästään illan subleffan pariin, joka tänään on Bang Boom Bang. Saas nähdä minkälainen toimintakomedia tässä on kyseessä. Vaikuttaa ihan lepposalta. Nyt sitten se illan subleffa, eli Bang Boom Bang, joka on ratkiriemukas toimintakomedia kahdesta pankkirosvosta, joista